Samae Koskinen, miten sun biisit syntyy? Miten ne syntyy? Miksi kysyt näin vaikeet heti alkuun? No, mä keksin jonkun jutun, sit mä jos mä koen sen tarpeeksi mielenkiintoiseksi, mä teen siitä laulu. Usein ne on semmosia aika niinku simppeleitä juttuja, kuten rakkaus tai ystävyys tai alkoholi. Kaikki parhaat jutut. Joo. Kirjoitatko silleen romanttisesti ruutuvihkoon tekstejä vai onko sulla joku moderni niin kuin puhelinhomma? Mä kirjoitan tuohon läppärin text edit-ohjelmaan. Se on tosi semmoista karua ja banaalia, mutta jos mä kirjoittaisin käsin, niin mä en saisi selvää niistä enää. Mulla on ihan sairaan huono käsiala. Aha. Se on semmoista, niin kuin, ei jaksa. Mutta siis kyllä mä myös mut on nähty bussipysäkillä hyräilemässä puhelimeen jotain helkkarin hyvää melodiaa. Wow. Et se on ihan hauskaa silleen, että on niinku aina mahdollisuus ottaa niinku asioita talteen. Tai jos on joku hyvä läppä, niin sitten, että läski mulkku, sanoo tuohon puhelimeen esimerkiksi. Esimerkiksi. Mm. Saako keikkajärjestäjät sun käsialasta selvää? Eli mä haluaisin tietää, mitä lukee sun riderissa? Mitä sä vaadit takahuoneeseen? Mä oon joutunut korjaamaan sitä vähän sen, koska jos mä menen yksin soittamaan konsertin, niin siellä on välillä ollut mä muistan, oliko mä Karkkilassa vai missä, niin siellä oli 2 pulloa viiniä, kori kaljaa ja kori lonkeroa. Ja sit mä olin autolla liikkeellä. Niin se tavallaan se yhtälö ei ollut sille ihan kauhean hyvä, että mä olisin yksin kietassut ne kaikki naamaa. Mulla on viinipullo, josta mä otan yhdestä keikasta 10, otan lasillisen ennen keikkaa ja loput vien kotiin. Eikö se ole sipseä? Mä en osaa syödä, jos mä joudun laulaa. Aa. Mulla on palleatyrä. Sieltä tulee kaikki tavara ulos sitten. Ja siitä on semmoista röyhtäilyä se laulaminen, jos se menee siihen, että jos on syönyt. Mä en syö ikinä ennen keikkaa oikeastaan mitään. Se on 4-5 tuntia. Et se on ihan niinku, mä tunnen vartaloni jo niin hyvin, että ei pysty. Kaikki tähdet osallistujat on aivan ihania, mutta kenen kanssa sä laulaisit mieluiten dueton? Ressu Redfordi. Oh! Älä mene silleen, että me katsottaisiin, en mä voi sanoa, että mä pystyisin siihen katsomaan silmiin laulaessani, mutta mä luulen, että hänen kanssaan. Eikö se olisi kuitenkin semmoinen tavallaan niin kuin hunajainen turkulainen? Ois, ultimate, tätä odotellaan. Sä oot muuten kertonut, että sua jännittää ihan sairaasti ennen kuin sä meet lavalle, niin iskeekö se tunne yhä? No se tavallaan iskee semmoisessa mielessä, että mä koen, että jos ei yhtään mitään tunne ennen kuin menee lavalle, niin sit on jotain vialla. Koska kyllähän se semmoinen tietty lataus pitää olla. Että kun menee esiintymään, niin kyllä siinä pitää jotain olla silleen, että, niinku, että on se fokus siinä esityksessä, koska se on kuitenkin sen koko päivän ja illan tärkein juttu. Mutta ei se enää semmoista kauhua ole, ei se ole sellaista, että jotenkin, että voi vitsi, että mitä, kyllä mä niinku tiedän, mitä mä menen tekemään. Ja mä oon esiintynyt niin paljon, että se että se ei ole semmoista, niinku, se ei mene niinku hulluilun puolelle. Mutta se kyllä se, niinku, eikä se silleen, että en mä voi sanoa sitä jännityksestä, se on niinku latautumista. Eli sä et näe painajaisia tuosta tähdet lavasta? Mä oon nähnyt jo monta viikkoa tässä kohtaa, mutta niinku, se on sitä latautumista. Itsensä kuluttamista, kynttilän polttamista, molemmista päistä samaan aikaan. Kiitos. Ole hyvä.